Tervetuloa Pelitat HCK-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Peli päättyi vierasjoukkueen HCK:n 1-4 voittoon. Otetaan päävalmentajilta analyysit ottelusta ensin HCK-valmentaja Mikael Kotkaniemi. Piti olla huolella valmistautunut tähän iltaan ja se oli kaikkea muuta. Että me oltiin kyllä ihan vielä Keravan suunnalla. Koko ensimmäinen erä ei saatu koneita käyntiin niin kuin oikein missään vaiheessa. Ja täytyy kyllä miettiä, että mikä tässä meni pieleen, koska ollaan tässä nyt muutama päivä ihan hyvin valmistauduttu tähän näin. Ja ei saatu kyllä mitään irti. Ja kaveri antoi kovaa painetta. Ei oltu oikein niin kuin valmiita pelaamaan alta pois sieltä. Et siitä tuli kyllä suuria ongelmia. Sitten kun sun keskittyminen ei ole kunnossa, kun sä lähdet tonne pelaamaan, niin sitä on hyvin vaikea saada sen pelin kesken niin kuin saada sitä ajatusta kulkemaan. Nyt me meni äijää toiseen suuntaan ja toinen tuli vastaan. Ei ollut niin kuin viisikkopelaamisesta mitään tietoa koko illan aikana. Että toisen erään se pieni pari minuuttinen, missä oltiin niin kuin aktiivisia ja ehkä vähän samalla aaltopituudella, niin ratkaisi tämän illan. Ja sitten tietenkin ehkä me hivenen pystyttiin parantamaan tämän pelin sisällä. Et viimeisen erään mä oon suhteellisen tyytyväinen, että meidän piti pysyä aktiivisena ja pelata itteemme pelialta pois, ja siinä me nyt suhteellisen hyvin onnistuttiin, mutta ei tästä nyt ihan hirveästi jälkipolville mitään kerrottavaa jäänyt. Että kohti perjantai ja lauantain tuplapelejä KK:ta vastaan, niin kyllä meidän täytyy parantaa ihan tosi paljon, huomattavasti. Kiitoksia. Sitten Pelitön päävalmentaja Petri Karjalainen. Onnittelut HCK:lle. Tekivät asiat määrätyillä alueella paremmin, lähinnä että meidän maali edustassa. Ja kyllä täytyy sanoa, että syö erittäin paljon joukkojen puolestakin. Tehtiin paljon asioita hyvin ja palkinto on vaan nyt niin pirun tiukassa, että ei saada paikoista sisälle. Ja nyt varmaan jokainen näki, että kyllä meillä erittäin paljon niitä oli ja ensimmäinen erä varmaan yksi paras erä, mitä me on tällä kaudella pelattu, ja lukemat olisi voinut olla hyvin paljon muuta kuin 0-0, mutta ei auta jatkaa työstämistä ja pyrkiä saamaan asioita siihen maalle, että perjantaina saataisiin palkintokin sitten omasta tekemisestä. Kiitos.